No niin, Matias Lehtonen, miten on vuosi 2019 lähtenyt käyntiin? No ihan mukavasti, että pääsi vuodenvaihteen jälkeen takaisin joukkojen kanssa reenaamaan ja pelaamaan, niin kyllä se maistuu. Mites sulla oli pieni loukkaantuminen tuossa, kun tulit takaisin Tapparaan, niin nyt rupeaa ei ole ilmeisesti tikissä. Joo, nyt alkaa taas olkapää ole kunnossa. Oli pientä vaivaa niin sanotusti, niin nyt on kiva taas päästä pelaamaan. Eli joukkueella pikkusen vaikeampi vaihe tuossa, kun varmaan katsomusta tuli jonkin verran seurattua, niin miltä se tuntuu katsella katsomusta, kun ei itse pysty osallistumaan? No ei se tietenkin kivaa ole, että jos joukkueelle ei kulje, mutta kyllä mä koko ajan ajattelin, että se pikkuhiljaa alkaa kääntymään, ja niin se nyt taas lähtikin, että ei ongelma. Tuliko seurattua junnukisoja nyt, noita 20 kisoja? No siis aika vähän, en mä yhtäkään pelimään kattonut niin kuin suorana, kun ne tuli siihen aikaan, mutta kyllä tuli tietenkin tuloksia, maalikosteet ja muut hömmötykset katsottuu, että sillä lailla. Pari tuoretta maailmanmestaria tulee koppi, onko jotain källejä jo keksitty? No ei ole vielä, mutta kyllä mä luulen, että tuossa joku veijari jonkun keksii, että ihan varmaan. No huomenna hei sitten taas kotipeliä, nyt on ihan hyvä drive ollut meillä päällä, niin minkälainen vastustaja on Hämeenlinnan Pallokerho? No niin, en tiedä. Pelaa aika ilosta lätkää mun mielestä. Täytyy pitää ilmeisesti se Lusenius kiinni, kun kaveri on ollut jonkun verran liekeis. Muuten ei ole mitään ihmeellistä. Täällä on hei muutamat fanit lähettänyt sulle kysymyksiä Instagramin kautta. Niin lähdetään tästä liikkeelle. Millainen joukko on Tampereen Tappara? No taitava joukko. Sitten on yksi kysymys, että ootko ehtinyt tutustua Tampereessa? Kyllä mä aika hyvin, että kun kesällä oli koko kesän tässä ja jätkien kanssa ja muuta, niin kyllä jätkät näytti paikkoja, ei hätää. Kyllä mä tiedän jo paikat. Yksi mielenkiintoinen kysymys on muun muassa, että kumpi on parempi, sä vai sun veljes? Tekis mieli sanoa meikäläinen, mutta kyllä mun varmaan pakko vielä sanoa, että ainakin tällä hetkellä vielä veljet. Toivotaan, että joskus kääntyisi toistepäin. Sitten on tosi mielenkiintoinen kysymys täällä, että mikä on sun äidin lempiruoka? Äidin lempiruoka. Vaikea sanoa, mutta luulisin varmaan, että joku naudan sisäfile pihvi. Mutta tietty, jos perusruokaa haetaan, niin ehkä joku lasagne tai joku. Sitten yksi kysymys on, että kella on joukkueessa paras huumorin tai? Sanotaan tähän nyt vaikka Kemiläisen Valtteri. Sitten ihan pakko kysyä loppuun, että kella on ylivoimaisesti huonoin musiikkimaku joukkueessa? Rautasen Juhol. Ja sitten perustelut siihen? No tänään lauloin aamulla semmoista rallatus tuossa aamulla kopiset. Kyllä siinä meinas kylmät väreet tulla. Ymmärrän. Ei muuta hei, kun tsemppiä huomisen peliin. Hienoa nähdä äijä takas kaukalossa. No niin, kiitoksia paljon.